Moi! Eli me tehtiin tällainen, että kävellään niinku takaperin ja sitten me käännettäisiin eteenpäin. Ja meillä oli mukana vieras Hiltsu Vilu! Moikka! No niin, joten tässä näette tässä videolla, Hei, ja mulla on sitten... miten me oikeesti niinku kävellään niinku... Siis Ja kävellään meillä oikeesti onnistuu takaperin ja sitten etuperin, se on käännetty. Tässä näette hienon taideteoksen. Mennään videoon. Moi! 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 Peto on irti. Peto on irti. Peto on irti. Kerran kun me lähdettiin Broidikaan kentälle, se oli perusmaanantai ja me päästiin sinne aidan yli Ineen ja mietittiin, että missä se vartijatyyppi taas syytsii. No me päätettiin, että me laitetaan byyrit vaan paikoilleen ja mankas tippatee soimaan ja peto oli irti. Aina kun mä lämään, aina kun mä lämään, aina kun mä lämään, liekee Suomeen, liekee tänään. Aina kun mä toklaan, aina kun mä toklaan, aina kun mä toklaan. Peto on irti. Ja kun hanskast lähtee, voi lukee lehdestä saineinen 3 tähteä. Oot häviöstä työtön, me lähdettiin coachikaan voittolla yöhön. Ei, ei, hei, ei, hei, voittolla yöhön voi. Aika haudutaan, luistimme taika naulataan. Maksanut sakkoon, coachi sanoo nyt paiti kattoo. Aina täysin elänyt, menin pelaa enkä pelännyt. Salapika hamppariin, taas kun piti ottaa vika rankkariin. Ja minä Ville Galle, ja ihan niinku muutkin. Ja mun kärkimiina on teidän jengille liian smoothie. Salailma munareit, uusia haukkuu dumareit. Salailma munareit, uusia haukkuu dumareit. Aina kun mä lämään, aina kun mä lämään. Aina kun mä lämään, liekee Suomeen, liekee tänään. Aina kun mä toklaan, aina kun mä toklaan, aina kun mä toklaan. Peto on irti. Ja kun hanskast lähtee, voit lukee lehdestä saineinen 3 tähteä. Oot häviöstä työtön, me lähdettiin coachikaan voittolla yöhön. Ja kun hanskast lähtee, voit lukee lehdestä saineinen 3 tähteä. Oot häviöstä työtön, me lähdettiin coachikaan voittolla yöhön. Salailma munareit, uusia haukkuu dumareit. Salailma munareit, uusia haukkuu dumareit. No niin. Eli tässä te näitte tämän meidän hienon teoksemme. Meidän nuo jutut oli kyllä aivan mahtavia. Tässä oli mukana Hiltsu Vilu. Hiltsu Vilu oli jo. Joo, ja sitten tosiaan... Nää jotkut onnistui ihan perseelle. Ja jotkut olisi tosi hyvin. Jotkut olisi perseelle ja jotkut tosi hyvin. No niin, nähdään seuraavassa videossa. Heippa! Moi! Heippa!